Hyvä. Atte, pidä tauko. Peruta takaisin. Eikä askelkyky kävely omalla painolla. Ihan ensimmäiseksi mieti ryhti. Hyvä ryhti. Rinta auki. Napa sisään. Hartiat alas. Pitkä askel. Ja hae sitä voimaa jalkaterästä asti just. Jalkaterästä. Ojenna ylös. Jännitä pieni pakarapito. Hyvä. Ja pitkä askel eteen. Pakara. Enemmän pakaraa. Tuosta ylös. Taima siellä on pakara. Hyvä. Ja ympäri. Ja takas. Taima siellä on oi, kantapää. Koko jalkapohja. Nyt koko jalkapohjasta voimaa. Koko jalkapohja. Koko jalkapohja. Painopiste vähemmän taakse, että se ei lähde sinne päkiälle. Meidän pitää vähän työstää tätä. Ja tässä on vähän työsarkaa. Miltä tuntuu? On se rankempaa kuin oma reeni. Mä oon vähän oikassu ilmeisesti. Tää on paljon rankempi kun tekee tolleen sun ohjeiden mukaan. Mut siellä näkyy vähän pientä jäykkyyttä ja muuta, että tuohon lihashuoltoon myös panostaa nyt vähän enempi. Ja ilmeisesti tuo pohke kiristää, mä jalkaterä ei ole. Se huomaa, että siellä on akillesjänne ja pohja. Siirrytään pohjan liikkeeseen. Lähdetään vähän venyttää niitä pohkeita, mutta otetaan sen tästä foam-rullausta ja lihashuoltoa. Askelkin kyllä mennään. Näillä mennään. Näillä mennään.